Itse oppinut erakoitunut taiteilija päätti harkinnan jälkeen astua myös TV-kameran eteen. Ajankohtainen kakkonen esittelee nyt patsastarhurin, jonka elämän tehtävänä ovat puutarhanhoito ja betonikatsi. Veijo Röntkösen kotipiha Parikkalassa on muutosten kulkijoille tuttu paikka. Täällä käy jopa 30 000 uteliasta vuosittain. Patsaspuiston tekijästä on tiedetty hyvin vähän. Omissa aloissaan vuosikymmeniä viihtynyt mies on mieluummin seurannut vieraitaan pienen matkan päästä keskittyen puutarhansa ja patsaittensa tekoon. Joukatarha kielii miehen harrastuksesta toinen into. Kiitos. Et ollut Helsingissä tilaisuudessa mukana, jossa koulutettiin näitä julkisia? No en käynyt Helsingissä, kun minä on niin huono juhlimaan, että minä olisin siellä ollut niinku kalapuivalla maalla. Jossakin puhutaan, että se on erakoitunut taiteilija tai tämmöistä. Mitä mieltä sä itse olet? Oletko sä? No voipa se olla, kun minä en ole missään yleisissä tilaisuuksissa tai semmoisissa niinku juhlissa ja semmoisissa kääntä. Ei niinku silleen ajatellut, että hän nyt ois niin yksinäinen, mitä ehkä oli. Se oli jo hyvissä ajoin kyllä näkyvissä, mutta ei hän ollut mitenkään seuraaminen sitten. Sanotaan vielä melkein lapsaakin. Joku sellainen
käännekohta hänen elämässä kyllä kävi. Siinä kun sanotaan siinä murrosiän vaiheella, että ei hän sitten enää meidän kanssa ollut silleen. Koulustakin kun lähdettiin, että hän saattoi yksin sitten tulla pois koulusta. Kun tänne päinkin meitä oli sakkiin sitten tulossa, niin hän saattoi kyllä lähteä heti siitä ja yksinään kotiin. Ei ollut niin kuin meidän sakissa sitten enää. Koska on näihin päiviin sitten liittynyt joku tällainen, että ajattelin, että tämä on saanut tänä päivänä kiusaamisesta ihan tarpeesta ja tällaista. Hän tykkäsi olla siellä yläkerrassa siihen aikaan pienessä kammarissa. Siellä nakutteli niitä. Hän keräsi aina kahvikuppia, niitä sille ja pienet lapsuudesta mieleen ja hän niitä rikkoi ja teki niitä. Varmaan ne on niitä ensimmäisiä niitä. Mikä sitten rupesi tuottamaan vähän vaikeuksia. Minkälaisessa kertaa? No ei minä niistä halua oikein kertoa. Välissä 6004 puutarhassa Veijo elää äitinsä kuoltua yksin 500 patsaansa keskellä. Kansalaiskoulun jälkeen 16-vuotiaasta eläkeikään mies kävi töissä Simpeleen paperitehtaalla ja ainoastaan toimeentulon takia elämän tehtävä on ollut pihalla. Tuloksemme on taidekokoelma, joka on noteerattu kansainvälisesti yhdeksi merkittävämmäksi ja merkillisemmäksi itseoppinen taiteilijan luomukseksi. Tämä ensimmäinen veistä se. Täällä ei silloin ensi alkuun ollut kypärää. Tää jäljestäpäin tää kypärä. Tuolta Marjamähästä löysin tuon kypärän ja sit laitan päähän. Silloin ensi alkuun huoltohattu vaan. Ja vähän sen takia minä vissiin näitä rupesin alupitää tekemäänkin, että kun minä on vähän huono tutustumaan uusiin ihmisiin, niin nyt patsaat tuovat ihmiset minun luokse, eikä minun voi mennä ihmisiin luokse. Tällä aikoinaan ihan ehjät tekohampaat, mutta nuo kaljaveikot kommua pulloon tökötelleet suuhun, niin nuo hampaat tippuneet. Ne on vaan huvikseen halunneet omat pullot tarjota. No mistä näitä hampaita olet saanut näivästi? No ensi alkuun käytiin suulaisia hampaita, niin kuin isän tekareita ja sit ihmiset rupesivat antamaan omia tekareita minulle. Ja muun muassa yksi iranilainen hammasteknikko lähetti tuolta Helsingistä minulle hampaita. Muiston laajimman kokonaisuuden noin 250 joogaajaa Veijo teki yhdessä itsensä kanssa runsaassa 20 vuodessa. Niin, tämä ryhmä läksi omasta joogaharrastuksesta. Tosiaan, joogatessa tuntee vielä itseänsä nuoreksi ja retvakas ja samoin kuin uijessa. Jos olisi silloin 60-luvulla joku sanonut, että pitäisi tehdä tämmönen patsaspuisto, niin kyllä se olisi tuntunut minusta itsestäkin mahdottomuudelta. Olisi yöunet mennyt. No joo. Mutta se on niin puoli huomaamatta. Aprilli pilaa sitten, että et tulekaan. Ja Veijo vaan naurahti ja lähti. Mutta sitten koko päivänä Veijo ei kuulunutkaan ja minä olin vähän sitten huolissaan ja soitinkin hänen numeroon, joka ei tietenkään vastannut. Minä ajoin pari kertaa tuosta Veijon talon ohi ja katsoin vaan, että Veijon auto on pihassa ja ihmettelin suuresti, kun hän ei edes ilmoittanut, että hän ei pääse tulemaan. Sitten kun menin pihaan, niin siellähän oli sitten poliisiauto ja viikko. Ja sitten tuli tää 2 viikkoa. Niin hän on ollut, oli pari viikkoa varmaan sitten siellä on kyllä